Santeri Pohjonen, LASP oli 2-6 johdossa tuossa yhdessä vaiheessa kuitenkin. Olsi tuli ja meni johon 8-6 voittoon asti. Niin miltä maalivahin tontilta näytti kolmansessa teidän joukkueen pelaaminen? No vähän mitä niin kuin jokaisessa pelissä tällä hetkellä meillä on ollut, että mennään johtoon, ollaan yksi maalitappeen. Tulee niin kuin se huonon ja hyvä olon tunne on niin iso ero meillä tällä hetkellä, että meidän peli niin kuin jämähtää. Ei saada oikein tehtyä asialle mitään, annetaan niin kuin kaverin tulla niin kuin vapaasti tuohon pelin mukaan. Et se on vähän niin kuin ollut meidän ongelma koko kauden ja tänään kolmannessa erässä se näkyy aika hyvin, että 40 minuutilla ei valitettavasti näitä pelejä nyt tänään, eikä tulla jatkossakaan voittamaan. Oulun matkat muutenkin raskaita, niin kuinka paljon pahempi tämä kotimatkaa ajatellen sitten, että tulee tällä tyylillä takki? No en mä tiedä, sä olla jätkien kanssa ja muuta. Ja no toki huomenna mennään aamukaisiin töihin, mutta ei se sinänsä niinku vaikuta. Et nämä on just semmosia, että pystytään olla jengin kanssa ja pystytään niinku olla yhdessä. Et sehän on tässä asiassa on niinku se hyvä puoli. Keskiviikkona Tepsi vastassa vieraissa, niin mitä pitää lähteä parantamaan, kun lähdetään haastaa sarjan kärkijoukkuetta? No yritetään se saada luotua se, niin kuin se täys 60 minuuttinen tuohon omaa tekemiseen, että pienet virheet ratkaisenään ja vastustajat kääntää aina, että otetaan ehjä 60, niin eiköhän se riitä meille sitten keskiviikkona. Kiitos. Kiitti. Joni Arttu Sieppi, 2-6 olitte tappiolla yhdessä vaiheessa ja siitä 8-6 voittoon, niin miltä kolmannessa erässä näytti niin kuin teikäläisen näkökulmasta toi kotijoukkueen peli? Joo, niin siihen asti kun tilanne oli 2-6, niin oli aika hirveää tekemistä, että ei oikein, en tiedä mikä tossa oli, mutta saatiin pari aika tärkeää maalia siihen erään loppuun ja mentiin koppiin ja Kinnunen sanoi siellä, että nyt me voitetaan tää peli, että se ei mitään muuta vaihtoehtoja ja näin siinä kävi, että pöllöt paransi peli edetessä ja etenkin tuo kolmas erää, kun nostettiin painetta, niin kyllä LASP oli vaikeuksissa. Jos mietitään ottelua kokonaisuutena 8-6 voitto, niin voidaanko kotijoukkueen puolesta olla tyytyväinen tähän kokonaisuuteen vai vieläkö olisi parannettava varaa? Todellakin on parannettava varaa. Että kuten sanoin, että noin puolet pelistä niin ei todellakaan ollut hyvää. Että siinä pitää pystyä parantamaan. Ei tässä niinku, kyllä vaan niinku tuntuu todella hyvältä tämä voitto. 3 pistettä ja nyt on ollut niinku niin monta maalin niinku peliä, jotka ollaan hävitty. Ja ei olla saatu käännettyä niitä voitoksi, niin nyt kun saatiin ja onnistuttiin tässä, niin aivan jäätävä hyvä fiilis. Kauden toinen voitto ja ensimmäinen voitto varsinaiselle peliajalle, niin millainen voitto tämä on, mitä tämä voitto tekee henkisesti teidän joukkueelle? Toivottavasti se vapauttaa nyt, että on vähän semmoista lukkoa ollut tuossa tekemisessä ja kyllähän se mielialaa painaa alaspäin, se on ihan inhimillistä, että jos tulee niinku notkahuksia ja epäonnistumisia kautta virheitä pelissä, niin niistä on sitten niinku siinä tilanteessa, jos on ollut pitkään vaikeaa, niin vaikeampi noussa niinku ylös että ja seuraavaan vaihtoon, niin toivottavasti se nyt vapauttaa meitä sitten niinku henkisesti. Mutta kausi on pitkä ja jokaista joukkuetta vastaa edelleen vähintään 2 peliä, niin ei tässä ole mitään hätää, että painetaan eteenpäin. Kiitoksia. Kiitos.